Yleisradion ohjelma jatkuu kello 17.25. Silloin on vuorossa ruotsinkielistä ohjelmaa ja kuulemme ylioppilaiden laulua Turusta. Näkemiin siihen saakka. Tervetuloa seuraamaan RTV1-verkkoon lauantaina 2. toukokuuta kello 19 musiikkikevään huipputapahtumaa Grand Prix loppukilpailua. 16 ehdokkaan joukosta valitaan Suomen iskelmä- ja rockmusiikin ykkössävelmät. Näyttääkö semmoiselta korkeammalta matematiikalta? No ainakin niin korkea, että minä tuosta älyä yhtään. Et mitään älyä? Eh. Se on kuitenkin asia, joka jonkun verran sivuu sinuakin. Monta maanantaipäivän puheenaihetta jälleen sunnuntaina kello 18.30 ohjelmassa Karpolla on asiaa. Nyt kun olet ensi kertaa kahden kesken Akan kanssa, niin kokeile sormella ja kysy. Vaan älä kysy suoraan. Kysy, että miten olis neiti. Ehdottaisin niinku puoliyhteyttä. Vitut, semmonen lehmä. Ei muuta kuin nauraa hihittelee. Vittu mä suren yksien talojen perään. On meillä näitä autiotiloja. Hyvä Karpo. Kuka kertoisi totuuden sanoja sille Kelan pääjohtajalle, ettei Suomen kansalaisia näin kusetettaisi? Iloista vapunpäivää täältä MTV:stä. Satoja tuhansia katsoja elokuvateattereihin koonnut, aina yhtä nuhruinen, mutta siitäkin huolimatta niin tavattoman ihastuttava Uuno Turhapuro aloittaa tämän meidän vapunpäivän lähetyksemme. Viimeksi hän Uuno menetti muistinsa ja sen seurauksena hän ei välttämättä aina ole kovasti selvillä siitä, että kuka hän kulloinkin on. Nyt nähtävässä vuonna 1983 valmistuneessa elokuvassa Uunon muisti palailee pätkittäin. Iloisia hetkiä Uunon seurassa. Niinpä niin. Sukupolvesta toiseen panu kestää isältä pojalle. Kymppikieski peettymä tarjoukset jatkuvat. 5 tuntia kympillä. Tämähän on paljon halvempaa kuin... Maria Nelontora pehmeä anis vain 4,90 bussi. Chiclet, strainit, Amerikan huippupurkat, markka 5. Ainoa ja makkaraa. Makiata mitä vaan. Kymppikieski saa. Ei kun minä. Sportslace-nauhat, kätevät, nopeat ja joustavat. Pitävä huipulla. Kyllä muuten näillä on aina eka. Kätevä kaikilla. Seuraa Volvoa. Löydät oman kauppiaasi. Nyt se on ostanut tommosen. Kehui tekemänsä aarin perunamaan varmissa. Sillä on tollanen leikkurikin. Niin. Se silppuaa ruohon ihan pieniksi. Ei tarvi haravoida. Mitä se nyt tekee? Kuulema suursiivouksen yhdessä aamupäivässä.
Mistä se noita oikein löytää? S-kaupan multasormusta tietenkin. On muuten laatuvehkeitä. Kiva ajaa tunturilla, jalat nauttii polkimilla, värikkäällä tunturilla kiva ajaa on. Kiva ajaa tunturilla, muodikkaalla ajokilla.